No niin, tervehdys ja tervetuloa nyt sitten Heksan suureen länkkärispesiaaliin. Tällaisenhan lupasin teille tehdä ja tässä käyn nyt sitten läpi kaikki minulta löytyvät länkkärit, sekä DVD:t että Blu-rayt. Ja täytyy sanoa, että länkkärit on minulle sellainen yksi suosituimmista leffagenreistä. Tykkään kyllä lännen elokuvista ja niitä on tuossa hyllyssä kyllä melkoisen paljon ja käyn niitä läpi. Ja tässä sarjassa ei ole sitten yhtään huonoa elokuvaa. Siis kaikki nämä länkkärit, mitä tässä on, niin ne on täyttä timanttia. Siellä on niitä klassikoita ja aika vaikea näitä on antaa niinku arvosanoja tälle, mutta mennään nyt tällä. Ja ensimmäisenä lähdetään liikkeelle tällä. Huuliharppu Kostaja. Vuodelta 68. Ja tämä on tuplajulkaisu. Ja tämä on sitten tämmönen kirja. Tai tämmönen joku pieni lehti, missä on tietoja elokuvista. Täällä on muun muassa tää chapterilista. Siinä on Claudia Cardinalesta hieno kuva. Ja täällä on sitten on kerrottu elokuvan teosta. Ja sitten täällä on vähän tätä triviaakin tästä elokuvasta, täältä löytyy. On kyllä mielenkiintoinen. Ja tämä on myöskin siinä mielessä merkittävä, että tämä on ensimmäinen ostamani DVD. Tai yksi niistä, että silloin kun DVD minulle tuli, tai tuli toi DVD, ostin DVD-laitteen ensimmäisen, niin silloin tuli tuo leffa muun muassa hankittua. Mutta tämä on sanalla sanoen täydellinen elokuva, tämä Huuliharppukostaja. Siis tässä ei ole mitään moittimista. Tarinahan on tuttu, että toi Charles Bronsonin esittämä henkilö, joka soittaa huuliharppua ja siitä tulee nimi Huuliharppu, niin saapuu tämmöiseen kylään. Mutta sitä ennen sinne saapuu Claudia Cardinalen esittämä tämmöinen Jill-niminen nainen, joka tulee sitten perheensä luokse, mutta perheelle on käynyt vähän kova kohtalo. Ja sitten tämä huuliharppukostaja ottaa tämän Jillin niin kuin tavallaan suojeluksensa, ja Henry Fonda on tässä sitten pahis, ja Henry Fondahan ei halunnut pahikseksi tähän elokuvaan, ja hän kauhistui sitä, että pahista joutuu esittämään, mutta se ensimmäinen kohtaus Henry Fondasta, niin se on kyllä kova. Ja sitten tässä musiikki, Ennio Morricone'n musiikki, se on aivan mahtavaa. Muutamassa kohtauksessa ei ole mitään musiikkia, vaan on sitten äänitehosteita, muun muassa se junakohtaus, missä oliko se nyt Cheyenne on siellä katolla ja sitten se ammuskelee ne roistat sieltä junasta, niin se on huima kohtaus ja näin päin pois. Leffata pituutta on 2 tuntia 38 minuuttia, mutta se ei kyllä tunnu päivääkään pitkältä. Ja tässä tosiaan ekalla levyllä on elokuva, laajakuvaversio muokattu 16:9 kuvamuotoon ja 5.1 ääniraita. Ja sitten kakkoslevyllä on sitten näitä, tai dokumentti tästä leffan teosta. Et Huuliharppukostaja, kova pää edellä lähetään Huuliharppukostajalle täydet 5 tähteä. Se on kyllä niin kuin ihan varma juttu. Siinä ei ole kahta sanaa,
minun mielestäni yksi kaikkien aikojen westerneistä, ei ehkä se paras, mutta yksi kaikkien aikojen parhaimmista lännen elokuvista ja oli myöskin minun vanhempieni suosikkielokuva, mutta Huoliharppu Kosteajalle täydet 5 tähteä. No sitten seuraavaksi lähdetään John Waynein länkkäreiden pariin. Niitä on DVD:llä muutama ja sitten pari Blu-rayta löytyy, missä myöskin herra John Wayne esiintyy myöskin lännen elokuvien tähtenä. Ja siinä on kova pätkä. Howard Hawksin Rio Bravo. Ja tässä mennään vuoteen 1959. Ja John Wayne esittää tässä Chance-nimistä lännenmiestä, joka on tämmöinen seriffi, ja sitten Dean Martin on sitten apulaisseriffi, ja sitten Walter Brennan on sitten tämmöinen apuri, tai tämmöinen rampa, huonokuntoinen tai huonojalkainen, myöskin jonkinlainen apulaisseriffi, ja sitten tässä on myös Ricky Nelson, tämmöinen nuori pyssysankari. Ja tämähän on elokuvana. Tässä juonena on se, että leffan alussa John Wayne pidättää tämmöisen Joe Burdett-nimisen henkilön. Ja sitten hänen veljensä Nathan Burdett tulee häntä sieltä vankilasta niin kuin hakemaan. Ja tämä rosvojoukko sitten piirittää tämän villilännen kylän ja yrittää sitten saada tätä veljeä ulos sieltä. Ja lopussa sitten käy niin, että tämä vaan tämä Dean Martinin esittämä hahmo, niin joutuu tämän rosvokoplan vangiksi. Ja lopussa on sitten tämä klassinen vaihto, että Joe vaihdetaan sitten tähän Dean Martinin esittämään hahmoon. Ja lopussa on sitten välien selvittely villilännen tyyliin. Ja Rio Bravo. Sitäkin on sanottu kaikkien aikojen westerniksi, ja olen kyllä samaa mieltä. Yksi parhaimpia elokuvia, lännen elokuvia. Ja ei niinkään semmoinen toiminnallinen länkkäri. Siinä ei ole paljon toimintaa, siinä on pari semmoista toiminnallista toimintakohtausta. Mutta muuten tässä niin kuin villilännen meininki on kohillaan. Ja pituutta tälläkin on ruhtinaalliset 2 tuntia 16 minuuttia. Et ei ole mitään lyhkäsiä nämä elokuvat vielä toistaiseksi ollut. Ja Rio Bravo menee myöskin siihen kastiin, että sille voi antaa helpot 5 tähteä, siis aivan käsittämättömän upea länkkäri. Dimitri Djomkinin tekemä musiikki on myöskin hyvin, hyvin semmoinen mieleenpainova ja muuta, niin Rio Bravollekin voi helpot 5 tähteä antaa. Sitten hypätään Rio Bravosta Eldoradoon. Eli vuonna 1967 Howard Hawks jälleen ohjaajan pallilla ja jälleen pääosassa sitten John Wayne. John Wayne ja tässä elokuvassa niin Robert on mukana sitten Robert Mitchum ja hän on tämmöinen juoppa, mutta sisukas seriffi, joka taistelee sitten väsymättä lainsuojattomia karjankasvattajia, keinojakaihtamattomia liikemiehiä vastaan. Ja John Wayne on taas sitten seriffin roolissa vanhana ystävänä. Ja sitten tässä myöskin on mukana hyvin nuorena James Caan.
Ja El Dorado niin on hyvin samantyyppinen elokuva kuin toi Rio Bravo. Oikeastaan voisi sanoa, että juoni on täsmälleen yksi yhteen ton Rio Bravon kanssa. Ja idea on täsmälleen sama. Eli John Waynein hahmo on Cold Thornton niminen seriffi, joka saapuu sitten Eldorado nimiseen pieneen kylään, ja siellä hän tapaa sitten tämän Robert Mitchumin esittämän hahmon. Paikallinen pomo pyytää sitten Coldia niin sanotusti vuokrapyssyksi, mutta Cold kieltäytyy, ja palomatkalla Jasonin luonta niin ammutaan sitten vahingossa. John Wayne ampuu erästä McDonald-nimistä poikaa ja vie sitten pojan sinne kotitilalle, ja sitten McDonaldin tytär ampuu Codya ja Cody jää henkiin, mutta sitten luoti jää selkää, ja sitten kun puolen vuoden päästä, kun sitten tämä Cold Otton palaa takaisin, niin hänellä on Mississippi-niminen nuori poika apuna, jota esittää siis James Caan, ja Mississippi heittää sitten, on äärimmäisen taitava veitsenheittäjä, mutta ampujana täysin onneton, ja sitten tässä on se, että sitten tässä on tämä juoppo Serif, joka saadaan kuntoon ja lähtee hakemaan sitten McDonaldin toisen pojan ampujaa, ja sitten siinä selkkauksessa JP saa luodin jalkaansa, ja samalla he pidättää tämän Jasonin ja laittaa hänet putkaan odottamaan liittovaltion Serifiä ja Codya vangiksi. Hänet vaihdetaan Jasoniin, ja sitten myöhemmin McDonaldin kolmas poika joutuu vangiksi, ja McDonaldin vaihdetaan hänet sitten vesioikeuksiinsa. Eli tässä on hyvin samanlainen juoni kuin mitä tuossa Rio Bravossa. Yksi yhteen oikeastaan on ne kohtauksetkin. Yksi kohtaus siellä salunassa, kun kaveri, jota on ammuttu, lähtee sitten salunaan, menee piiloon, niin Rio Bravossa tämä Dean Martinin hahmo näkee sen sieltä, kun se on siellä salunan yläkerrassa piilossa tämä kaveri, niin viskilasiin tippuu veripisaroita, niin siitä hän tietää, että se kaveri on siellä ylhäällä ja ampuu sen sieltä. Ja sitten taas tässä Eldoradossa niin on sama kohtaus tehty niin, että tämä henkilö, jota on ammuttu, niin on siellä pianon takana piilossa. Tässäkin on hyvin toiminnallinen elokuva. Ja tässä on myöskin ammuskelu sitten kirkossa. Se on aika hyvin hyvän oloinen, ja myöskin leffan loppu on aika mielenkiintoinen. Mutta Eldorado on vähän liian samantyyppinen tosiaan kuin toi Rio Bravo, siis juoneltaan. Ja tästä syystä niin ei nyt mikään huono elokuva, mutta sanotaan, että semmonen 4 tähteä tälle annetaan kyllä. Et ei ole missään nimessä huono, mutta juoni on liian samantyyppinen kuin Rio Bravossa, niin ei sen takia on pakko pikkasen arvosanaa tiputtaa. Ja sitten on vielä kolmas, eli Rio Lobo. Ja edelleen John Wayne ja Howard Hawks tässä tekevät yhteistyötä, ja tämä oli sitten 5. yhteinen elokuva 22 vuoden ajalta, jonka John Wayne ja Howard Hawks teki. Ja tämä elokuva käynnistyy sitten etelävaltioiden sissien tekemällä näyttävällä junaryöstökohtauksella, ja junan eversti sitten vangitsee vihollisjohtajat, mutta sisällissodan loputtua niin nämä kolme miestä ystävystyy, ja yhdessä he jahtaa sitten liittovaltion pettureita, jotka on sitten vastuussa junaryöstön sarjasta Etelävaltiossa, ja tehtävä huipentuu sitten ruudinkäruiskatkuiseen paukkurautafinaaliin. Ja tämä Rio Lobo on sitten Kouksin kolmas muunnelma samasta teemasta, jossa joukko suljettuun tilaan linnoittautuneita miehiä puolustautuu ylivoimaisia lainsuojattomia vastaan. Sanotaan, että
Se junaryöstökohtaus siinä leffan alussa on hieno. Sinne heitetään noidenko sen herhiläisiä vai mitä sinne heitettiin ja siellä ammuskellaan, niin se on aika hyvin tehty ja kyllä se leffan loppukähy sitten, kun siellä on se tosiaan se ruudinkäryinen ammuskelu, niin se on kyllä taas sitten semmoinen, että niin kun se on villilännen menoa parhaimmasta päästä. Rio Lobo, niin on ihan ok. Jerry Goldsmith on muuten tehnyt musiikin tohon Rio Lobo elokuvaan. Rio Lobo, niin on myöskin ihan ok. Sanotaan, että tuohon niin kuin tuossa nyt on tuo Eldorado ja Rio Bravo, jotka on samantyyppisiä, ja tämäkin on vähän sieltä niin kuin samantyyppinen. Mutta tämä on kuitenkin tehty vähän eri tavalla sitten tämän leffan tämä loppu, niin kyllä tämäkin on ihan siellä kärkipäässä omalla listallani, ja tälle annan 4,5. Että tämä on parempi minusta kuin, pikkasen parempi kuin Eldorado. Nimenomaan sen loppuammuskelun takia se on se, mikä tässä niin kuin arvosanaa sitten nostaa. Ja Et nämä John Waynein ja Howard Hawksin länkkärit on semmosia, jotka ainakin itselleni on erittäin viihdyttäviä katsoa. No sitten on vuorossa vielä yksi John Waynein näitä elokuvia. Eli mies, joka ampui Liberty Valancen vuodelta 1962. Ja tätä elokuvaa pidettiin niin kuin elokuvan ensillan aikoihin, niin tämmöisenä tosinamaisena elokuvana. Ja tässä elokuvassa niin James Stewart näyttelee tämmöistä idästä tulevaa lakimiestä. Ja Lee Marvin on sitten tämmöinen lainsuojaton henkilö nimeltään Liberty Valance. Sitten John Wayne, joka esittää lännen elokuvan klassista sankaria, joka tahtomattaan sekaantuu sitten tapahtumien kulkuun. Ja elokuvan teemat käsittelee villilännen sivistymistä, että tässä on koulut ja kaikki mukana. Ja James Stewartin esittämä lakimies saapuu elokuvan alussa kesyttämään kaupunkiin, jossa lakia pidetään yllä voimalla ja aseilla, mutta elokuvan edetessä niin alkaa muuttamaan aluetta sanoilla ja lakikirjoilla ja näin päin pois. Ja tämä elokuvahan alkaa sitten, tai tässä elokuvahan alkaa tavallaan takaumana, kun tämä James Stewartin esittämä hahmo saapuu Tom Donovan nimisen hahmon hautajaisiin, eli tämän John Waynein hahmon hautajaisiin, ja siinähän sitten paikalle saapuneille toimittajille, oliko se nyt, en muista se lehden nimeä, mutta kertoo sitten tämän tarinan, ja sitten takaumana niin kuin näytetään tämän, että mitä täällä tapahtuu, että tämä James Stewartin hahmo tulee niin kuin opettajaksi kouluun, ja sitten tämä Lee Marvinin esittämä Liberty Valance on tämmöinen pahis, joka niin kuin haluaa tahtonsa läpi. Et siellä kun on pormestarivaalit, niin hän sekaantuu niihinkin ja on niin kuin tavallaan semmoinen, jota kaikki pelkää ja näin päin pois. Ja tämän leffan toi loppu on sitten mielenkiintoinen, kun tässähän on tämä, että mies, joka ampui Liberty Valancen, niin tässä leffassa uskotellaan, että James Stewartin hahmo nimenomaan on se, joka sitten ampui tämän Liberty Valancen, mutta sitten tämä näytetään niin kuin kahdesta näkökulmasta, eli näytetään tämän James Stewartin hahmon näkövinkkelistä, mutta sitten elokuvan lopussa John Wayne paljastaa sitten sen, että miten se todellisuudessa meni se, että ampuko tämä James Stewartin hahmo Liberty Valancen, niin
Se on aika yllättävä ratkaisu tähän elokuvaan. Ja John Ford on tämän elokuvan ohjaaja. Tämä oli semmoinen elokuva, mistä olin nimen kuullut, mutta en ollut nähnyt. Ja tämä on sitten näitä elokuvia, että vaikka tämä on 60-luvulta tehty, niin tämä on mustavalkoinen ja se toimii kyllä hyvin tähän elokuvaan. Ja vaikka tämä on englanninkielinen julkaisu, niin täältä kuitenkin löytyy sitten suomitekstit tästä elokuvasta. Mies, joka ampui Liberty Valencen, niin joo, on hyvä. Edelleen ollaan hyvissä lännen elokuvissa ja sanotaan, että tämä on edelleen 4 tähteä. Siis tämä on leffana niin kuin erittäin hyvä. Ja kyllä tykkää mies, joka ampui Liberty Valencesta, niin voi sen helpot 4 tähteä tollekin antaa. No sitten onkin vähän harvinaisempaa lännen elokuvaa, joka oli ainakin itselleni vielä ennen tätä niin aika tuntematon, nimittäin tämän niminen elokuva The Professionals, eli suomeksi Saalistajat vuodelta 1966. Ja on kova näyttelijäkaarti. Burt Lancaster, Lee Marvin, Robert Ryan, Jack Palance. Ja tämän elokuvan ohjasi Richard Brooks. Tässä Saalistajat-elokuvassa niin on paljon samanlaisia teemoja kuin Seitsemän rohkeassa miehessä ja Akira Kurosawan Seitsemässä samuraissa. Ja Saalistajissa joukko revolverisankareita suostuu nyt sitten hyvää korvasta vastaan hakemaan rikkaan teollisuuspohatan nuoren vaimon takaisin tämän meksikolaisilta kidnappajilta. Ja Lee Marvin ja Robert Ryan ottaa sitten tämän teollisuuspohatan työtarjouksen vastaan. Ja tämä Lee Marvinin hahmo on tämmöinen kovaksi keitetty entinen sotilas, joka taisteli Meksikon vallankumouksessa meksikolaisten puolella. Ja sitten tämä Burt Lancasterin esittämä hahmo on taas tämmöinen räjähde-ekspertti, jonka sitten tämä Lee Marvinin esittämä hahmo värvää joukkoonsa. Ja mukaan tulee myös sitten tämmöinen jousipyssyn käytön taitava jäljittäjä. Ja nelikko suuntaa sitten roistoja ja murhamiehiä vilitsevään polttavaan kummaan Meksikoon, josta hän löytää sitten pohatan nuoren vaimon, jota esittää Claudia Cardinale, tämän entisen sotilastoverinsa Jack Palancen luota, ja sitten naisen pelastaminen sen kymmeniä tai satoja miehiä kuisevalta sotilasleiristä on kaikkea muuta kuin helppoa. Ja tämä elokuva sai aikanaan 3 Oscar-ehdokkuutta, jotka kaikki olivat enemmän kuin ansaittuja. Eli Brooks oli ehdolla ohjauksesta, käsikirjoituksesta, Conrad L. Hall kuvauksesta ja näin päin pois. Ja Saalistajissa on sitten kaikkea, mitä hyvässä länkkärissä pitää olla. Eli toverillisuutta, seikkailuja ja jumalallisia naisia, komiikkaa ja maailman parhaimmat näyttelijät. Tässä on ihan muutama semmoinen terävä ammuskelukohtaus. Ja etenkin sitten, kun päästään sinne leiriin, mistä tämä nainen pelastetaan, niin se on aika sillä tavalla niin kuin ovelasti toteutettu kohtaus. Ja sitten tämä leffan loppu onkin mielenkiintoinen, minkälainen twisti tässä sitten on tässä elokuvassa. Eli tämä teollisuuspohatta onkin itse asiassa itse tehnyt tämän kidnappauksen. Ja lopussa tämä sitten paljastuu, niin tämä on kyllä aika mielenkiintoinen twisti sitten tähän elokuvaan. Mutta Saalistajat on todella hyvä lännen elokuva. Ja näyttelijäkaarti on tosi kova. Ja näyttelijäkaarti on kova niin kuin, ja sanotaan, että se on elokuvana niin elokuvana se on 4,5 tähteä itselle kyllä. Oli semmoinen uusi tuttavuus tämä Saalistajat, mutta kannatti kyllä hankkia. Ja sitten tulee tällainen elokuva kuin Bandolero.
elokuva vuodelta 1968, jossa Jim Stewart, Dean Martin, Raguel Welch ja George Kennedy näyttelevät pääosaa. Ja tässä on tämmönen Deep Bishopin joukkio, joka tekee pankkiryöstön Valverdessa, mutta se epäonnistuu ja hän jää sitten sheriffin vangiksi ja miehet tuomitaan hirtettäviksi. Ja sitten tämä Deanin isoveli Mace kuulee tästä ja ottaa tämän henkilöllisyyden ja auttaa sitten Dean ja muut miehet vapaaksi. Eli James Stewart on tämä Mace ja Dean Martin on sitten tämä kaveri, joka tämän pankin ryöstää. Kaupanki sitten tyhjenee miesten lähdettyä takaa jo, jolla Mace ryöstää sitten pankin, eli tämä James Stewartin hahmo. Ja pakomatkan aikana Dee ottaa sitten pankkiryöstön yhteydessä kuolleen miehen lesken panttivangiksi ja sheriffi joutuu antamaan sitten miehen etumatkaa, sillä hän ei halua, että tälle naiselle kävisi mitenkään. Ja Mace ratsastaa sitten Deanin kiinni ja yhdessä he aikoo mennä rajan yli Meksikoon ja sitä ennen on ylitettävä sitten tämmönen territorio nimeltä Bandolero. Ja leffan lopussa on taas sitten aivan mieletön ammuskelukohtaus ja lopussa sitten näiden henkilöiden hahmojen kohtalo on aika tyly. Bandolerokin oli semmoinen, että en ollut aikaisemmin kuullut Bandolero-nimisestä elokuvasta mitään. Ja kyllä se elokuvana, niin Bandolero, niin kyllä se toimii. Etenkin se loppu ammuskelu, niin se on aika huima. Ja sanotaan, että Bandolero, niin elokuvana, niin se on semmoinen, että näitä tämmöisiä länkkäreitä on nyt paljon tehty ja näin päin pois. Että kyllä Bandolero, niin on ihan ok, että alun pankkiryöstökohtaus ja kaikki muuta, niin on hyvä, mutta se, miten tämä elokuvan loppu on ratkaistu, niin se ei ole ihan minusta, no, se on rakennettu näin, mutta sanotaan, että Bandolero, niin on elokuvana ihan hyvä. Ja 3,5 tähteä tälle annan, et ei ihan mennä sinne 4 eikä 5 tähteen, mutta edelleen ollaan kuitenkin hyvien elokuvien, tai hyvien lännen elokuvien parissa, kun Bandolerosta sitten puhutaan. Ja sitten mennäänkin 80-luvulle. Vuonna 1985 tuli tällainen lännen elokuva kuin Silverado, jonka ohjasi Lawrence Kasdan. Ja näyttelijäkaarti on kova. Kevin Kline, Scott Glenn, John Cleese, Kevin Costner, Brian Dennehy, Danny Glover, Jeff Goldblum muun muassa pääosissa. Ja tässä häikäilemätön karjatilallinen hallitsee Silveradon pikkukaupunkia korruptoituneen sheriffin avulla ja sitten 4 miestä saapuu uudisasukkaiden mukana kaupunkiin. Ja he eivät alistu sitten nöykkäriin ja hänen kätyreidensä väkivaltaiseen hirmuvaltaan, vaan aloittaa taistelun vääryyttä ja oikeudenmukaisuutta vastaan. Ja tosiaan Kevin Costner taitaa olla ensimmäisessä lännen elokuvan roolissaan. Aika nuorena Kevin Costner tuossa on. Kevin Kline on sitten mukana. John Cleesein sheriffin rooli on ihan hauska. Ja tuo elokuva niin on myöskin tullut nähtyä TV:stä. Ja Silverado on kyllä yksi näitä lännen elokuvien aatelia 80-luvulta. Tämän jälkeen tuli vielä muutamia hyviä lännen elokuvia, muun muassa Clint Eastwoodin Armoton, joka tuli sitten tämän jälkeen. Ja tuodaan sitten vielä Blu-ray puolella yksi toinen elokuva, mikä tuli. Mutta Silverado, niin
on toimintaa täynnä. Leffan alussa on ammuskelua ja sitten tämä leffan loppuratkaisu on kyllä tuossa. Tämä leffan lopussa oleva taistelu on tosi kova. Tässä on salunatappelu ja kaikkea muuta. Ja kyllä Silverado, tämä on yksi näitä parhaita 80-luvulla tehtyjä länkkäreitä. Siellä oli, kun tein sen Eastwood-pesiaali, niin siellä oli toi Kalpea ratsastaja oli sitten kans Eastwoodilta näitä kasarilänkkäreitä, mutta tää on siis Silverado. Ja jos minulta kysytään, että kato yksi länkkäri, jos sä aiot John Waynea tai näitä Charles Bronsonia tai näitä vanhoja tähtiä, niin kato Silverado. Silverados on kaikki se, mitä lännen elokuvissa on. Siellä on salunatappelu, siellä pelataan korttia, siellä ammuskellaan, siellä on rahankuljetusryöstöä, siellä on puhvelilauma irrallaan. Siis aivan jäätävä. Aivan jäätävä elokuva. Ja Silverado voin kyllä suositella. Siis Silveradolle minulta lähtee täydet 5 tähteä. 80-luvun yksi parhaimpia länkkäreitä, niitä ei montaa ole, mutta Silverado menee ehdottomasti sinne kirkkaimpaan listaan. Tuolla näyttelijäkaartilla saatiin huippuelokuva aikaiseksi ja aivan mahtava elokuva, siis Silverado. Ehdottomasti Hekselta iso suositus tälle länkkärille. Ja sitten viimeisenä tässä DVD-länkkäreistä, niin tulee oi, tän Tanssii susien kanssa, Kevin Costnerin mahtava elokuva vuodelta 90. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on tämä pitkä versio. Eli 3 tuntia 44 minuuttia kestävä versio. Ja Tämä on nyt sitten tämä tuplajulkaisu. Täällä on nyt sitten nämä elokuvan näyttelijät kerrottu läpi ja vähän käyty läpi näitä, miten tämä leffa on tehty. Ja tässä on 3 levyä. 2 levyllä on elokuva ja sitten tällä viimeisellä levyllä on extrat. Mutta semmoinen miinus täytyy sanoa, että extroissa ei ole sitten noita suomenkielisiä tekstityksiä alkuunkaan. Mutta Tanssii susien kanssa niin on kanssa semmoinen eeppinen lännen elokuva. Eli tämä elokuvahan on mahtava eepos ja voitti parhaan elokuvan Oscarinkin ja ihan aiheesta. Eli elokuva kertoo Yhdysvaltain armeijan ratsovan upseerista, joka ystävystyy Sioux-intiaanien kanssa ja joutuu sitten uhraamaan uransa ja suhteensa omaan kansansa. Ja Kevin Costner on tässä pääroolissa. Ja elokuva perustuu Michael Blaken samannimiseen kirjaan. Costner innosti Blakea kirjoittamaan tämän ideasta vuonna 1986, kun Costner oli vielä melko tuntematon ja sitten Tanssii susien kanssa sai vuoden 91 Oscar-gaalassa eniten palkintoja, 7 Oscaria 12 ehdokkuudesta, muun muassa paras elokuva, paras ohjaus. Ja sitten John Barry, Bondista tuttu John Barry on tässä vetänyt tähän musiikin. Ja tämä elokuva, niin Tanssii susien kanssa, niin on niin kuin, kun sanoin Silveradon kohdalla, että on niin kuin 80-luvun yksi, tai niin kuin Silverado on vielä näitä hyviä länkkäreitä, niin toi Tanssii susien kanssa menee kyllä ihan samaan. Ja tuo Director's Cut, niin sanottu Director's Cut-versio, eli tuo 4 tunnin versio, niin en ollut sitä nähnyt. Olikohan
tätä ennen nähnyt nyt kaksi kertaa. Ja näin, mutta siis mutta toi pitkä versio oli tossa ja Tanssii susien kanssa, etenkin se loppu, niin on kyllä aika hyvä, tai se aika raaka se lopputaistelu sitten, kun nämä sotilaat taistelee sitten Kevin Costneria ja näitä intiaaneja vastaan, mutta siis se Tanssii susien kanssa elokuvasta, niin eipä siinä ole paljon niin kuin moitittavaa. Ja todella suuri elokuva. Kevin Costner ohjas ja käsikirjoitti ja kaikkea muuta. Ja ihan uskomattoman hieno elokuva. Ja Tanssii susien kanssa menee kyllä kans siihen kategoriaan, tai menee niihin elokuviin, että jotka minusta kuuluu tämmöisen leffaharrastajan niin yleissivistykseen. Tanssii susien kanssa leffa on vaan hyllystä löydyttävä. Ja näin. Ja tosiaan niin 5 tähteä tulee tälle, mutta sitten Making of -dokkareista niin puuttuu tosiaan suomenkieliset tekstit, niin se oli vähän hankala niitä sitten seurata, mutta elokuvana täydet 5 tähteä kyllä ansaitsee Kevin Costnerin Tanssii susien kanssa.